Morjesta vaan kaikille katsojille ja tervetuloa tähän erikoisjaksoon. Jes, nyt pääsi käymään semmonen tapahtuma, että ui, tässä mun kanavalla, Videospace-kanavalla, niin täyttyi sitten tää 1500 tilaajan raja. Että niin kuin nyt on 1500 paukkunut sitten ja niin kuin mä lupasin, mä ajattelin, että mä teen tämmöisen erikoisjakson sitten teille tätä varten. Ja mähän lupasin tässä käsitellä todella harvinaisia tuotteita. Ja tässähän mulla on kaksi tämmöistä, oi herkkupalaa, Kirpputorilta tuttuja tuotteita varmaankin kaikille. Joo, eli siis sen takia juuri nämä, koska näähän on videokeräilijöiden keskuudessa legendaarisen huonoja tärppejä, mitä sä voit Kirppikseltä löytää. Eli James Cameronin Titanic on erittäin yleinen kasetti. Tai en mä tiedä, onko se kauhean yleinen. Tästä on vaan tullut mun tämmönen silmätikku tässä mun ohjelmassa, kun mä aina vertaan, että joku vitun Titanic. Ei siis, ei ole kyse siitä, että mä en tykkää tästä filmistä. Mun mielestä tää on ihan ok, ihan katsottava. Joskin viime katselukerrasta on vähän aikaa. Muistaakseni mä oon viimeksi nähnyt tämän silloin, kun tää oli elokuvissa. Mä en muista, että mä olisin katsonut tätä sen jälkeen. Ja muistaakseni ihan ok. Onhan tää sentään James Cameronin filmi. Että kyllä se osaa filmejä tehdä. Ja tosiaan, niin tämähän on tietysti ollut, se oli kaikkien aikojen isoin kassamagneetti siihen asti, että onkos toi Avatari veti siitä ohi sitten, ja nyt on vissiin Infinity War on vetänyt ohi. Mä en ole nähnyt. Avatari on muuten ihan vitun paska, ja tää on ihan vitusti parempi kyllä kuin Avatar, tää Titanic. Infinity War, ja mä en oo kyllä mennyt kattoon, koska mä en katsele MCU-elokuvia, enkä nyt varmaan mitään Disney-tuottamaa enää aio katsoa ikinä, satana perkelee. Se on, koska se on, mulla on oikeus valita semmoinen. Niin, mutta joo, Titanicia näkee tosiaan niin kuin harva se kerta. Ja mä veikkaan, että miksi tää on niin yleinen kasetti, varmaan johtuu siitä, että mä veikkaisin, että ei, tää on ihan mututietoa, heitän arvalla, mutta mä veikkaisin, että tää on semmonen VHS, tässä on ollut isoin painos ikinä. Ja mä perustelen tämän mun väitteeni sillä, että tämähän on tullut, tää leffa tuli 97, ja tää on varmaan julkaistu 97 tai 98 tää video sitten, todennäköisesti 98. Ja 98 saattoi olla just semmonen vuosi, että muistaakseni silloin tuli ensimmäinen DVD, julkaistiin Suomessa. Että niinku tää on ollut just siinä niinku, tiedätkö, transitiovaiheessa, että silloin kun VHS oli niin kuin, tiedätkö, voimansa huipulla ja niin kuin uusi kilpailija astui kentälle silloin, mutta niin kuin, mä veikkaisin, ja kun tää oli niin suuri hitti, tätä vittu tää tienas mitähän tää, kuinka monta sataa miljardia dollaria, tuhatta biljoonaa, triljoonaa tää tienaskaan, niin mä veikkaan, että ne on ottanut tätä kasettia just niin kuin sen takia ihan vitunmoisen painoksen. Eli sen takia, että tätä saattaa yleensä nähdä, en mä sitä kiistä, tämä saattaa olla vielä tosi monen ihmisen hyllyssäkin vielä, että, niin kuin, että siis tätä saattaa joissain kodeissakin nähdä, mutta kyllähän tämä nyt on täysin arvoton paska kasetti kyllä. Niin aina tähän on tosiaan aina viitannut, että vitun Titanic, satana paska, mutta niin kuin, tässä se nyt sitten on. Oletteko nyt iloisia, että mä tämän nyt näytin. Ja toinen tosiaan tämä on, mikä on, tämä on niinku todellinen Kirpputorien semmoinen vitsaus ja riasa ja kaikkien niinku leffakeräilijöiden kauhu, eli Bengalin tiikeri. Eli tämä on joku tämmöinen luontodokumentti, ja tämä on ilmeisesti jaettu jonkun lehden välissä, Natural Killers, pedot lähikuvissa, mitäs täällä lukee, Bengalin tiikeri, maailman suurin petoeläin, DVD-symboli löytyy monelta kirjan sivulta. Niin tää on joku tämmönen, tää on tämmönen kirja. Joo, nyt kuten juu, täällä on, tää on tämmönen kirjane. Ja sitten ilmeisesti tätä on tarkoitus selata tätä kirjaa samalla kun sä katselet sitä DVDtä ilmeisesti. Kö? Varmaankin. Siis mä en oo siis kattonut. Olis mä tietysti voinut perehtyä tähän aiheeseen oikein alkaa kattoon tätä. Kuka ties, tämähän saattaa olla ihan helvetin hyväkin luontodokumentti, koska mikä siinä, luontodokumentit on ihan hyviä, että niinku niistä voi oppia paljon asioita. Mutta tää on tosiaan niinku
keräilijöiden keskossa semmoinen legendaarinen kauhukasetti, että kauhu, siis kauhulätty, että tätä löytyy perkeleesti. Joka kirppiksellä on ainakin 10 Bengalin tiikeri. Ja mulla on ainakin 2 tässä nyt. Tää oli hauska tää, toinen, jos te katsoitte, se oli mun videosäkki jakso 3, missä tuli tää Tervolan paketti tuli, niin siellähän oli Mika pistänyt mulle toisen Bengalin tiikeri. Mutta mä olin kerennyt tätä, tietäen, että tämmönen spesiaalijakso mä vielä teen. Mä olin sitä ennen kerennyt hakeen tämän niin kuin tuolta Tampereen 5 tähden leffa divarista. Mä en edes joutunut maksamaan tästä mitään, kun mä sanoin, että miten mä meinaan sillä tehdä, että mä teen tällaista ohjelmaa, että niin kuin, mun pitää esitellä tää. Ja hei, kyllä 5 tähden leffa divarissa mun mielestä niillä oli ainakin 10 siinä rivissä tätä. En tiedä, miksi just tää Bengalin tiikeri, koska mun mielestä tässä sarjassa on muitakin noita jaksoja sitten, Natural Killers, pedot lähikuvassa sarjassa. Mä en tiedä just, että miksi tästä on tullut sitten semmoinen. Mutta joo, toivottavasti nautitte tästä spesiaalista, että esittelin teille 2 aikamoisen arvokasta ja harvinaista ja todella haluttua tuotetta. Ja tietysti niin kun, se on semmoinen asia, mitä monet teistä tykkää siellä kotikatsomassa katsella, mitä mä teen, mitä mä en ole viime aikoina paljon harrastanut. Että kun mä tuhoon näitä kasetteja ja DVD:itä. Joten mä ajattelin, että mitähän mä tämän spesiaalijakson kunniaksi sitten tekisin esimerkiksi Titanicin. Miten mä voisin tuhota Titanicin? Mä ensin ajattelin, että mä voisin heittää sen järveen, mutta sit mä aloinkin miettiä, että ei vitsi, en mä vitsi saastuttaa luontoa tämmöisellä roskalla. Joten mä ajattelin, että mä teen sen täällä kotitiloissa. Samperin Titanicki, katsotaan kuka uppoo. Plups. Sinne. No. Mitä vittu uppo? Ei se oikein uppoo, joten... Saatana. Ai. Ui. Alkaa tulee lämpimät paikat. Mä oon tehnyt aika paljon kasettien kanssa puuhastelun, mutta niin kuin täytyy kyllä myöntää, että mä en oo ikinä keittänyt videokasettia, että kansineen. Joo, ei se tosta varmaan kyllä... No, antaa olla. Ei se varmaan tosta sen kummemmaksi enää mene. Katsotaan sitten. Ai. Ai vitsi. Satana, nakit pala. Ei se nyt varmaan tosta miskään muutu, mutta niin kuin kyllä on turvallista olettaa, että tämä kasetti on... Se on entinen kasetti sitten toi, että semmonen oli Titanicin kohtalo sittenkin täällä niinku... Tässä spesiaalijaksossa, katsotaan onko täällä... Ei tää on miksikään mennyt, ainakaan päällisin puolen, mutta niin kuin, kyllä se varmasti tommonen kuuma vesi kyllä tekee tehtävänsä sitten. Joo, otetaan tästä. Virrat on pois jo sitten, joo. Mutta mitäs sitten Bengalin tiikeri, mitäs helvettiä, heitäkö me tääkin pataa? No en mä tiedä, ei toi nyt ollut niin kauhean mielenkiintoista toi keittäminen, joten niin kuin... Ei tääkään onnistu. Mä ajattelin, että tässä olisi hauska ohjelmanumero. Ei saatana, tässä menee vaan hampaat rikki. No, okei, okay, whatever. Se käy päälle, saatanan tiikeri. Saakelin tiikeri. No vittu. Sinne vaan saatana. Kaikki vaan. No niin, sinne meni. Se oli semmonen tuhoamis- ja operaatio. Ei toi nyt ehkä ihan niin hyvä, ei niin hyvin onnistunut, mitä mä ajattelin kyllä. Pahoittelen sitä, että ei nyt ollut, olisi pitänyt käyttää vaan vasaraa, koska sillä meinaa niin kuin lähtee paskaksi kaikki maailman DVD:t ja VHS:t kyllä. Mutta 1500, se on täynnä. Kiitoksia kaikille tykkäille ja seuraajille. Ja hei, muistakaa niin
käydä tykkäämässä sitä mun toisesta kanavasta, eli englanninkielisestä kanavasta, eli Video Talk. Eli siellä on nyt vasta introvideo, mutta tällä viikolla, eli siis silloin kun tämä video julkaistaan, niin niin mä pistän sinne ensimmäisen kunnon arvosteluvideon, että tykätkää siitä. Ja sitten tämän viikon perjantaina myös on Terminator ilta, eli Terminator Live sitten. En vieläkään tiedä mihin aikaan, mutta niin kun, kyllä se tässä selviää. Että tulkaapa sitten katsomaan myös Terminator Liveä sitten, että niin kun puhutaan vähän Terminator-elokuvista mukaan lukien spoilerivapaasti tästä uudesta sitten, jonka aion sitten pikaisesti siinä sitten arvostella. Eli siis mulla on se, että mä tänä viikonloppuna meinaan, tai siis tällä viikolla katson kaikki Terminator-elokuvat kronologisessa järjestyksessä, kun ne ovat ilmestyneet. Ja sitten niin perjantaina on se live-lähetys sitten, että sinne tervetuloa kaikki seuraamaan. Että siellä nähdään sitten, joo, mutta niin kuin kiitos kaikille vielä kerran. Olette mahtava yleisö ja toivottavasti ette ole pettyneitä tähän ja toivottavasti tulette katsomaan seuraaviakin videoita kyllä, koska I'll be back. Yeah!